Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa ja täältä jatkettaisiin. Mm-hmm. Mä kävin tota vähän pyörimässä ympäriinsä tuolla pitkin poikin. Mä en mitään muuta kuin löytänyt elektroniikkaosia ja jotain Collective Play. Tää ei oikeastaan tarjoa ihan hirveästi, ainakaan tässä vaiheessa tää peli mitään lisätekemistä, joten totesin, että nyt on pakko viedä tätä tarinaa eteenpäin. Ja se onnistuu tästä. Mennään odottaa Donovania. Surprised to see you out here. Decided to get some fresh air. That heroin the Dixie Mafia's been selling? It's run out of there by a man named Charlie Kincaid. Meaning all the other dealers around here kick up to him. Charlie stays away if he can help it, so you're gonna have to put the squeeze on him. I flagged a couple of his guys. You get them to talk, they'll tell you how to get to him. Now, from what I hear, Charlie's only in this for the money. He's not a true believer like those other Dixie Mafia assholes. So maybe if I talk sweet to him, he'll decide to bail on Doucette and come work for me. Assuming I can draw him out. I got something I can help you with that. That's what I wanted to show you. New Bordeaux's on a standard communication grid. So getting a system of wiretaps up and running should be fairly easy. Just install this little beauty on a junction box, and I'll be able to construct an intelligence map of the nearby area. How many more of these you got? Just those. The parts are on an agency watch list. But if you manage to dig up more of them, we could wiretap the entire city. All right. God damn it! People think living under these commie motherfuckers is so great they should move their asses over to Moscow. You find more of these, you bring them to me. You are way too sensitive about that shit, man. Oh, fuck those motherfuckers. Fucking traitors. I'll see you when it's time to move against Charlie. Jaha, saatiinko me... Hetkinen, wiretrap first. Okei, katsotaas... Break into junction boxes. Okei. Ja mitä sitten? Tää auttaa Donovania. Merkkaan tarketteja. Ja Collectible. Shit. Okei, tähän helpottaa sitä hommaa huomattavasti. So, mitä so unknown enemies in interview and allows you to recruit rocket bosses. No. Tähän aukaisee meille mahdollisuuksia. Hetkone. Osaanko mä nyt tätä tosta noin. Sieltä. Ja mitä me nyt tehdään? Damakee pitäisi taas tehdä sitten, että tekis tää yhtään damake. Saatiin joku saavutus. Okei. Okay. Eli tää näyttää sitten viholliset mapissa, minimapissa. Ja tosiaan ne collectiblet. Tää on periaatteessa sama teksti kuin äsken. Eli kun tietty alue kaupungista on wiretapped, niin ne vihut voi nähdä sitten jopa seinien läpi Intel-näkymässä. Press tab to open the map and click toggle wiretap. Okay. Näitähän mä oon nyt etsinyt, eli mulla on näitä, mitä mulla oli 40 näitä, niin nyt näistä on sitten vissi jotain hyötyä. Richie ain't exactly over the moon about this. He and Trigger were fucking tied. Now he's gotta explain to Georgia how his guy let this happen. It's a fucking mess. Mitä mä niin kuin kuuntelin tossa äsken? Nyt ei ollut ihan varma. Ja mitä mun pitää nyt tehdä? Nyt mä tein ton, mutta... Siis oliks täällä mapissa nyt joku? Okei, tänne tuli vaikka mitä. Pitäis mun mennä Donovanille vai pitäis mun mennä tähän? Mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Tuolla on semmonen rahaa, mutta ehkä me ei sitä nyt tarvita. Pysyks mä nyt jotenkin...
Pitäis mun mennä tappaa joku täältä vai? Mikä on homman nimi? Tuli tällainenkin ohje vastaan. Katsotaas, mitä mä pystyn tekemään. Pystyn tappaan ne. Saada vähän rahaa. Tai mitä palkata ne. Okei. Miten, kuka teistä on? Kuka teistä niinku, ai saakeli, on niinku informantti? Informant escaping. Mä en tiedä kuka se näistä on. Tähän meni nyt hienosti. Lähtikö se nyt tonne juoksemaan? Joku lähti juoksemaan, niin mä en tiedä kuka se nyt oli. Joo, selvä. Soita sinä poliisit. Sainkohan mä sitä yhtä osuttua renkaisi? Näeks mä enää sitä kaveria edes? Mene nyt. Herran jumala, kun on hidasta toiminta. Ja tämähän on kuin joku maantielaiva. No, se häippäs. Okei, nyt mä tulin tänne kujalle, koska mä kattelin kartalta, että täältä löytyy semmonen boksi, minkä voi... Mikä toi nyt on? Firetappi. Mikä se on suomeksi nyt taas? Herran jumala, kun meikä ei osaa suomentaa enää yhtään mitä. Voidaan katsoa, saadaanko me tälle tehtyä taikojamme. Tosta noin. Ja katsotaan, kuinka paljon tää helpottaa meidän toimintaa. Palo mulla oli 41 elektroniikkapartsia, se vie 3 näköjään. Katsotaas. Eli nyt tää näyttäisi taas. Tuolla on joku propaganda juliste, näitä meillä ei ole vielä yhtään. Ja mä hain tältä alueelta niin album coveri, eli se näyttää nekin. Mutta mitäs kaikkea muuta täällä nyt näkyy? Tuossa näkyy vain joku kauppa. Tuolla on pusei lisää. Niitä mä käyn hakemaan sitten kuvasten ulkopuolella. Niihin ei nyt keskitytä. Taas album coveri. Ja mä näitä collectiblejä rupeen nyt tosiaan hakemaan tän näillä videoilla, että nämä käyn keräilemässä sitten myöhemmin. Toki kiinnostaisi, mikä toi on. Ilmeisesti varmaan joku kauppa vaan. Mutta mihinkäs me nyt mentäis? Tuo olisi itse tehtävä, mutta toki nyt näyttää jotenkin siltä, että sinne voisi mennä. Joten mennään Donovanin tykö. Niin, katsotaan, onko Donovanilla jotain kerrottavaa meille. Jotain uutta ja ihmeellistä. Oh, watch yourself around my files. There's a system. I know this is personal for you, but you want to kill Sal and that dipshit son of his. You're gonna need to keep your head. No hittolainen, mä luulin, että sulla on oikeesti jotain sanottavaakin. No sitten mennään sinne tehtävälle. Tää olikin tässä ihan vieressä. Eli mitä meidän pitäisi siis kuulustella näitä tyyppejä? Don't matter. Word from on high is we stick to the Hollywood shit. My thinking, old man Marcano don't know Georgie and Richie's got a slinging H. You want to be the one to tip him off? Fuck that, nah. We'll stick to the holler. Someone do something! Help! Okei, oottakas hetki. Jospa mä houkuttelisin noin tällä ensin johkin. Mikä tää viskasee? Mitä viskasit tätä nyt mihkä? Voisiko se nyt johonkin visko? Et sä visko mitään mihinkä? Tohon noin. Helvet. Se siihen pitää nyt mennä. Tähän meni hienosti. Tuo olisi molotovi. Noin. Hieno. Toi me saatiin tosiaan viime kerralla auki, niin heti käyttöä. Hei, voi haastatella. Onks tässä jotain muita tyyppejä? Olihan siinä. Miten mä saan haastattelua tai kuulusteltua sua? Mitä? Hei, älä rupee pistää vastaan. Noni.
What's Four Finger got going on at the church? There's all kinds of dope over at the church. If you destroy it, the boss is gonna lose a lot of money. Voi kokeillaan värvätä tää meille. Tolla tavalla värvätään tyyppejä sitten, okei. Okay. En mä kyllä sitä koettanut tappaa. Mitä tapahtui? Tappoks toi nyt oikeesti? Mä painoin tän rekruitti. Ota helmeen. Katsotaas, täällä on varmaan, täällä on taas osia, elektroniikkaa. Saadaan sitten tehtyä lisää salakuuntelulaitteita. Jostain syystä me ollaan saatu tuhottua jotakin. En tiedä kyllä yhtään mitä. Just pitkä matka 300 metriä. No niin, sit ollaan mestoilla suunnille. Älkää hypätkö alle. Okei, täällä on sitten porukka. Vittu, meillä on huonosti tota armoria kyllä. Sitä ei oo nyt paljon mitään jäljellä sitten. Mitkäs aseet mulla ylipäätänsä ei oo? Olisi ollut kyllä kiva, jos olisi ollut vaikka joku silenceri tai jotain. Joo. Tää me nyt suunnilleen tiedettiinkin. Onks meillä nyt jotenkin... Oho! Okei, me nähdään kyllä tosi... Tosi paljon paremmin nyt näköjään. Se, että missä vihuja on ja kaikkea. Kuluuks tää jostain niinku pois nyt tää meidän intelinäkymä, vaan voiks mä olla tässä niinku ihan loputtomia? Ei ainakaan näy mitään mittaria missä. Mistähän mä pääsisin niinku parhaiten? Tosta voisi päästä kiipeilemällä jotenkin. Mä en tunnetusti ole kyllä kovin hyvä. Hyvä näissä hiippailujutussa, tai ainakin musta tuntuu siltä. Älä nyt saakeli tipahda. Mennään tästä näin. Olis tossa takana just. Joku rupes metelöimään. Jotkut vois sanoa, että toi on vähän huijaamista käyttää tollasia juttuja, mutta tota... Peli tarjoo, niin mikäs siinä? Uskaltaisko tästä mennä? Tosta noin ja... Op! Älä nyt on vihuu sitten heti siinä oven takana. Okei. Heti silloin, minä lähden menemään. Ovi on auki. Selvä. Tuolos vihulainen. No ei varmaan välitä musta, mutta ton taakse kun pääsis. Siellä on kyllä ovi. Katsotaan vähän nyt kattelee ympärillemme. Täältä ei meinaa aueta kyllä kunnolla reittejä. Oho. Tekin vihuja. Te olette vihuja kyllä. Pitäisiköhän mun mennä takaisinpäin? Olisin mä päässyt täältä jotenkin kiipeilemällä johonkin muualle. Näyttäisi vähän siltä. Se olisi äänenvaimen, niin vois pipauttaa noinkin tosta, mutta eipä ole. Mä en tiedä yhtään päästäis me täältä niinku johki. Järkevää mesta. Vähän vaikuttaa siltä, että mun suunnitelma epäonnistui surkeasti ja mä en pääse kiipeen varmastikaan näistä, koska tässä on tuo piikkilanka. Onks mä nytten taas vihollisesti alueella? Pääsenkö mä tänne kirkkoon? Ja haluuks mä mennä tänne oikeesti, mutta... Menenpä kuitenkin. Se oli ihan lähellä joku. Tos täällä ei oo ketään muita. Oho, katos! Mites siinä kävikään? Auto on siellä. Meneekö tää nyt siihen, että mä koitan hiippailla? That boy was weak-minded, and you are too if you believe in that voodoo nonsense. They say he couldn't get it up after that. Had the car accident, couldn't sleep, hair, started falling out. It was all in his head. Oh yeah? So why'd he shoot himself? Listen to me. That poor sumbitch got drafted.
You know Bobby wasn't about to go to no war. And don't let them goddamn heathens and their devil worship nonsense get in your head. Okei. Okay. Mä haluan aina vähän kuunnella, mitä noi höpöttelee. Nyt te lähditte sitten liikkeelle yhtäkkiä. Oho! Heitin saakelin väärä. Ei mun tota pitänyt heittää. Oho, ja sit mulla on ihan väärät aseetkin. Noniin. Se siitä hiippailusta. Se siitä hiippailusta sitten. Mihin tää yksi meni? Et sinä nyt. Sä et soita kellekään. Niinhän te tunnutte tulevan, joo. Ai. Ei saakeli, soikon tää mun mahtava suunnitelmani. Karjutu ihan kunnolla. Puolta jostain. Perhana, kun te olette vähän joka puolella nyt. Mä menen tästä alas. Onks tossa joku? Noniin, näyttäytykää sitten. Joku on tuo talossakin. Voinko ottaa tuon traktoria ajaa kaikkien päältä? Ei se auta nyt kun tipauttaa nää vaan. Tuolla on joku. Tuo tossa vaan kituu, mutta me ei nyt välitetä siitä. Onks tätä lisää täällä? Joku kyllä huusi, mutta ketään ei kyllä näy. No, ehkä... Onhan siellä joku. Se oli viimeinen vissi. Ehkä mä en jatkossa edes yritä enää hiiviskellä. Okay. Sokeasti luotin, että toi oli ainoa paikalla oli. Tain vartioista. No, saatiin vähän työskentelyrauha. Onks mä rikkoon näitä niinku nyrkeen tai jotain? Kun mä halusin käyttää panoksia. Aha. Näistä tulee vissiin aika hyvät. Hyvät damaket kyllä. Tonni per laatikko. Niitä vaan palasiksi. Oi. Heroiinit. Eihän se nyt tarpeeksi voinut olla. Häh? Loppuks mun kohteet tästä jo? Tuossa on weapon lockeri, medisiinikabinetti. Tuo me voitais kyllä kattoo. Kattoo mitä täältä. Missä se nyt on? Tossa. Eikä vähän sokella päällä taas. Tuli sieltä panoksia ilmeisesti. Nyt se taas sanoo, että mun pitäis mennä kuulustelemaan niitä tyyppejä. Käydä settiin meillä joku tyyppi. Okei, eli täällä olisi joku tyyppi, jota voitais taas kuulustella. Ja niin mä vaihdoin muuten kuteet ja mä huomasin katskennessa, että tällä ei ollut näitä kuteita. Sillä oli tyyli... Sillä ei ollut defaultia asukaa. Vaan sillä oli joku ihan muu asu. Oho. Te naiset ette välitä. Ja sääkään vissiin välitä. Mä en tiedä, kuka teistä välittää. Ehkä mä voin mennä tästä. Että me kertoo nyt poliisille sitten. Annatte mun ihan rauhassa murtautua tänne. No, mene nyt vaan nainen pois siitä. Hetkoinen. Toi kattois suoraan tänne. Se ei ole hyvä. Siinä on Playboy-lehti muuten samalla. Toi on se tyyppi, jota meidän pitää
kuulustella. Toi ei välttämättä tykkää toi baarinpitäjä siitä, että me ollaan täällä. Pölytään niitä rahat kuitenkin ensin. Saatiin 900. Ai ja toi ei kyllä välittänyt. Toi ei kyllä välittänyt sittenkään toi baarinpitäjä meidän läsnäolosta. Toi ei huomaa mitään. Oi, kato siitä lähtee. Ja sinä tuut nyt tänne. You're gonna tell me about the dope operation. The bosses got enforcers dealing around the hall. Nyt mä painan rekruutti. You run with me now. Oh, mutta turpaa vedetään kyllä. Jaha. Täällä ei ole sitten hyvä olla enää. Tuli poliisi. Eikö heillä se Playboy-lehti mukaan? Missä se oli? Tossa. Noniin. Nyt on ratsuväki paikalla. Äkkiä pois täältä. Mitä mun pitää seuraavaksi tehdä? Eli ilmeisesti me tiedetään meidän kohdetyyli. Oho, poliisi siinä vieressä. No, mä koitan selvitä täältä. Mä oon kyllä pystynyt harhauttamaan noin ja mennään sitten ton Doug Patsit Martsetin tykö. Mä en tiedä lukiks toi tossa äsken, mutta nyt toi käskee meidän tappaa noit Charlien enforcerit. Ja mä en oikeastaan tiedä, ketkä kaikki on niitä. Me ollaan nyt tässä ihan lähettyvillä, mutta nää näyttäisi olevan siviilejä kaikki. Paitsi nyt tuolla edessäpäin on kyllä jotain tyyppejä. Meikä hyppää tänne. Herran jesta sentään, miten me koskaan voidaan selvitä tästä. Niitähän on ihan pirusti joka puolella. Nyt ollaan enemien alueella. Mä haluaisin ottaa noin taas sillä hiljaisesti, mutta se ei varmasti onnistu. Meillä on sniperi ja tällainen. Ihan paskat aseetkin tähän hommaan. Mä pääsen mihkään sisälle. Se nää kaikki tyypit on. Sisällä näkyy se oleva. Tossa on joku. Sehän tietysti kattelee juuri tänne päin. Oho, pikku metelit siitä. Noni. Näkiks ne mut? Hirveen huutaminen lähti päälle. Ja se oli varmaan joku juopunut tyyppi vaan. Mä en mene ottaa tota tuolta. Okei. Okay. Hei. Saakeli, kun kaveri tuli ihan iholle. Tossa meni syks. No, irti nyt siitä seinästä. Mitäpäs jos et tuu sieltä? Mä oon pysynyt poissa. Oksa. Oi saakeli. Lataa. Noni, kurkkaappa. Kurkka. Noin. Se siitä hiippailusta sitten taas. Pitäisikö vaihtaa pyssyä? Onks täällä jotain kivaa meille? Tälläkin saadaan kuitenkin jonkin verran. Hei, tässä on muuten tämmönen. Sanotaan tästä damakea tehty. Mä pyrin tekemään nää ihan loppuun asti. Nyt jatkossakin nää damakehommelit. Saulikko. Rahat talteen. Mitä se nyt siinä kun sanois? Se ei sanonut tällä hetkellä meille mitään. Mitään mitä meidän pitäisi tehdä. Tosta me saadaan vielä tuhottua yksi loota. 400 enää jäljellä. Mitä sä haluat, että me tehdään nyt? Ja edelleen tappolistalla toi ja nyt joku Deacon karussa pitäisi löytää.
on siellä, missä me ollaan. Mennäänpä tonne päin. Tilanne on semi-ikävä. Me tultiin nyt tänne alueelle, missä meidän pitää tappaa nämä Charlien tyypit, mutta tuossa on joku, mä en tiedä, onko tuossa poliisiasema tyyli aika lähellä. Että jos tässä nyt rupeaa riehumaan, niin me saadaan nekin tietysti kimppuumme. Ja nyt ei näytä siltä, että nämä on edes mitään, ketä tarvitsisi pelätä. Ne on tuolla edessäpäin. All units, pursuit is called off. Abandon search and return to patrol. Repeat, pursuit is called off. Abandon search and return to patrols.